Lauri Kujanpää ja Suvi Kosunen. Tämä on Kasari Kalsarit. No, iltapäiviä, se on aika taas Kasari Kalsareiden shown tosiaan, jossa puhutaan Suvin kanssa kasari musiikin ihmeellisestä maailmassa. Studiossa tosiaan Lauri ja Suvi, kello on 13.34. Hei Suvi. No hei Lauri. Kuinka on päivä edennyt neidillä? Ihan hyvinhän tässä miten muuten se voisi oikeasti edetä, kun kuuntelee tällaista hyvää musaa ja tietää, että kohta soi sitä lisää. Ehdottomasti. Otankin tässä päivän ensimmäisen aiheen, nimittäin Mötley Crüe lopetti tuossa vuosi sitten, 2015. Kohta. Uutena vuonna oli kyseisen orkesterin viimeinen konsertti. Et varmaan ollut paikalla Los Angelesissa. En Los Angelesissa, mutta Euroopan ja Suomen vikalla olin. No, kerropas keikkafiiliksiä. Minkälainen se oli tämä show? Se oli tosi siisti show. Tietysti, se on Mötley Crüe. Mm-hmm. Amerikkalaisilla aina iso show. Ja eka kertaa pääsin näkemään sisällä Mötley Crüen, mikä oli siistiä, koska ne oli Hartwallilla. Ja aina kun on nähnyt videoita ja muuta, niin on ollut semmoinen fiilis, että vitsi kun näkisi noin kaikki valoshout ja muut. Mm-hmm. Sitten näki, niin oli silleen, yes. Mites Mötley Crüen laulajan Vince Neilin ääni? Toimiko se live-tilanteessa? Tuo paljon parjattu? Joo, paljon parjattu kyllä, mutta vähän ehkä turhaan. Tietysti kaikillahan se muuttuu ja noita ja blää blää, mutta se veti hyvin. Ja lavalla näytti kaikki olevan hyvin. Kyllä, sehän näytti. Loistavaa. Nimittäin mötikät on tunnettu siitä, että varsinkin viimeiset kiertueensa jätkät kulkivat eri takseilla jokaiselle keikalle ja eri takseilla vielä poiskin, että bändikemiat oli niin huonossa väleissä. Mutta ei se mitään. Ihanaa musiikki säilyy aina ja ikuisesti. Näin. Ja 80-luku rokkaa. Seuraavana sitten kuunnellaan näitä ihania räsypoikia. Tämä on Mötley Crüe ja Live Wire. Studiossa Lauri ja Suvi, tämä on Kasari Kalsarit, kello on 13.39. Kuulostaa aika hyvältä. Kyllä, se kuulostaa aina. Mötikät. Vieläkin näin vuosien jälkeen. Joo. Mites tämä Nicky Sixin, eli Mötley Crüen basistin ihmisille, jotka eivät tienneet, uusi yhtye 6AM, onko kovassa kuuntelussa? Ei. Mä en ole mikään Nicky Six-fani, Mötley Crüe-fani. Ja Mick Mars on se kovin. Oikeasti. Mick Mars, puhut siis Mötley Crüen kitaristista, miehestä, joka kärsii luukadosta, vai mikä on tämä tauti? Joku jotakin on se tieteellinen nimi siis. Hienosti lausuttu. Kyllä, ja jäi keskenkin. Mutta kyseessä on siis tauti, joka tosiaan rapauttaa ihmisen selkärangan, vai kaikki luot siihen? Siis se kaikkiin niveliin vaikuttaa että ne tavallaan jähmettyy, ja se vetää just kyyryy ja tälleensä. Mutta Mick Marsilla ei ole vaikuttanut sormiin, siksi se pystyy soittamaan. Mikä on aika outoa, koska luulisin, että se tauti vaikuttaisi koko kehoon. Yleensä se vaikuttaa kaikki. Joo, Mick Marsista päässäkin upealla aasinsillalla tällaisen yhtyeeseen kuin Kiss. Ja sulla oli, Lauri, joku juttu Gene Simmonsista. Mulla on tosiaan tarina tästä Kissin johtohahmosta, pitkäkielisestä Gene Simmonsista, sillä vuonna 2013, kun Kiss oli Suomessa. Olin siellä keikalla. Itse olin myös ja oli aivan upea keikka. Kyllä, oli. Keikan jälkeisenä päivänä Gene Simmons piti Hard Rock Cafeessa juhlat. Ja näissä juhlissa oli aika täyteen ammuttu meininki, nimittäin sinne ei suoraan sanottuna mahtunut. Näin olen kuullut. Menimme sitten ystäväni kanssa ulos kyseisistä juhlista ja odottelimme siinä sitten, että tuleeko herrasmies ulos sieltä ollenkaan, että ihmiset totta kai haluavat nimikirjoituksia. Ja siinä sitten seisoimme vähän matkan päässä, kunnes huomasimme hirveän ihmismassa, joka suorastaan sullautui tämmöisen välikköön, mikä on Hard Rock Cafeen ja viereisen rakennuksen välissä. Ja sitten Gene Simmons tulee ulos. Siellä on noin varmaan muutamia satoja faneja pyytämässä nimikirjoitusta jäbältä. Ja ei siinä mitään. Gene Simmonsilla on 2-3 semmoista podattua isoa tumaihoista turvamiestä, jotka pitävät sitten faneja loitolla. Aivan. Ja siinä ei, sanotaanko näin, että lähes kukaan ei saanut nimikirjoitusta sen takia, koska turvamiehet pitivät niin kuin ihmiset näin. Ja siinä sitten Gene Simmons käveli kaikkien ohitse. Hän ei ole kovin pitkä mies. Ei. Niin käveli siitä mukavasti sitten taksiin ja pettyneet fanit lähti pois. Pettyneet fanit lähtivät pois. Paitsi kuulin kaveri, niin hänellä oli tämä Kiss-kirja ja siihen sai
mutta se oli Kiss-kirja, ei paperilappu. Itsehän sain Kiss Symphony DVD:hen myös, koska tajusin mennä siihen auton oven viereen enkä sulloutua sinne sisään. Ei siinä. Seuraavaksi kyseisen orkesterin Kissin Lick It Up. Kasari Kalsarit on tosiaan ohjelma ja kello on 13.46. Hyvää päivää kaikille. Hyvää päivää vaan. Kauhurokin legendaarinen Kissi äsken äänessä ja kauhurokista puheen ollen. Tiedämme, että kauhurock-yhtyeitä ovat muun muassa Alice Cooper, mutta sitten myös mainio Wasp, 80-luvun Sirkkelihevin isät. Sirkkelihevi. Ja Sirkkelihevin nimitys tulee itse asiassa siitä, että ootko nähnyt ne puvut silloin 80-luvulla, kun ne esiintyy? No en ole 80-luvulla nähnyt, mutta olen tietysti nähnyt kuvia näistä. Kyseessä ovat siis nahkahousuja, joihin ollaan upotettu sirkkelin teriä. Myös yläosissa oli käsissä Lawlessilla. Juuri näin. Ja Blackie Lawless tunnetaan, Wasp-yhtyeen laulaja tunnetaan myös siitä, että hän söi matoja keikalla. Ja kaikkea muutakin. Jännää sitä tuli tehtyä. Mutta sinä, Suvi, olet tavannut Waspin laulajan Blackie Lawlessin. Kyllä, 2 kertaa. Voit kertoa ehdottomasti, kumpi kerroista oli ikimuistoisempi? No tietysti ekahan nyt on aina semmoinen ikimuistoinen, koska sitä ei ihan ajattele, että tuosta noin vaan tapaisi ketään näitä idoleitansa, varsinkaan ulkolaisia. Niin juuri näin, varsinkaan Suomessa. Varsinkaan Suomessa, mutta Lawlessin olen tavannut sitten ja sehän oli 2 tuntia seisoo keikan jälkeen räntäsateessa ja ei toivoakaan, että löytäisi mitään toivoa enää. Tietysti hyvä keikka oli ollut ja näin, mutta sitten tulee tyyppi. Okay, now you follow me. Sitten lähtee about 10 tyyppiä, jotka oli siellä jaksanut odottaa tämän ajan. Ja olivatko kaikki tyypit naisispuolisia? Ei. 50-50 ehkä. Okei, hienoa. Ja sitten siihen ovelle, bussin takaovelle, siinä sateenvarjot näin, turvamiehet. Sitten, siinä se on Lawless. Siihen nimmari keikkalippuun ja hän siinä nyt mitä kerkäs äkkiä sanoo kaikkea, olet maailman paras laulaja ja soittaja ja sanottaja bla bla bla. Ja sitten Blackie katsoo suoraan silmiin ihan sinisillä silmillään ja sanoo thank you.